elämässä, niin siinä me niin kuin rakennetaan ympärillemme semmoinen suojamuuri. Mitä tahansa vastaan, joka me uskotaan, että meitä uhkaa. Jos vielä puhutaan tästä puutteenlaista, niin kurssissa sanotaan, että se johtuu nimenomaan tästä syyllisyydestä. Siis siitä, että me aikanaan luultiin, että me erottiin Jumalasta. Ja siitä me kannetaan jatkuvasti niin kuin alitajusta massiivista syyllisyyttä, vaikka me sitä tiedetään. Mutta mitä se sitten niin kuin kuuluu tähän meidän erityisiin ihmissuhteisiin, näihin rakkaussuhteisiin? No nyt jos uskotaan tähän kurssiin, että tämä syyllisyys on niin kuin kaiken taustalla, niin se on niin suurta, että me tehdään kaikkemme, että me ei niin kuin sitä tiedosteta. Me ei tajuta kerta kaikkiaan sitä. Ja silloin tulee kuvaan tämä egon keino, eli projisointi. Silloin me projisoidaan se syyllisyys pois itsestämme. No nyt siis mikä on sen parempi kohde projisoida se, kun tämä meidän läheisin suhde, tämä meidän rakkaussuhde. Siis me etsitään tätä suurta rakkautta ja sitten jonain päivänä se ilmestyy meidän elämään ja siitä tulee sitten tämä meidän Jumalakorvike. Ja se edustaa meille nyt tätä taivasta maan päällä. Jos me uskottaisiin siihen, että me ei ole koskaan erottu Jumalasta, niin me ei tarvittaisi tätä tällaista suhdetta tai mitään suhdetta niin kuin korvikkeeksi. Mutta nyt me ollaan siis löydetty tämä korvike. Me luullaan, että se tekee meidät onnelliseksi. Ja vähän aikaa se tekeekin, jollakin vähän pidempäänkin. Mutta minkä takia sitten niin monet tämmöiset ihmissuhteet ja rakkaussuhteet, minkä takia ne epäonnistuu? Ja aina vaan sitten etsitään uutta. Ja taas ne epäonnistuu ja taas ne pytytään. Ja kurssin mukaan se johtuu siitä, että me ei olekaan tehty tästä suhteesta. Me ei olekaan tehty siitä rakkauden symbolia, vaan me ollaan tehty siitä syyllisyyden symbolia. Alitajuisesti. Ei me niin kuin tiedosteta sitä, mutta näin on kurssin mukaan. Kun nyt taas muistetaan, että kun me etsitään sitä Jumalan korviketta maan päältä, niin me etsitään itse asiassa pois pääsyä siitä syyllisyydestä. Joten vaikka mä siis tietoisella tasolla olenkin tehnyt täällä maan päällä sinusta niin kuin tämän rakkauden symbolin, niin itse asiassa mä oon tehnytkin tästä mun toisesta osapuolestani syyllisyyden symbolin. Joten joka kerta kun mä tarvitsen tätä ihmistä, niin se muistuttaa mua siitä, että ai jaa, mä teinkin sen, siis ihan alitajuisesti. Niin mä oonkin tehnyt tästä tämmöisen syyllisyyden symbolin. Ja se muistuttaa mua siitä, että mä erosin Jumalasta alun perin. Ja mitä tärkeämmäksi tämä toinen ihminen tulee mun elämässäni, niin sitä enemmän se toimii mulle muistuttajana siitä, että todellinen tarkoitus, minkä takia mä valitsin tämän toisen ihmisen mun rakkauspartneriksi, niin ei ollutkaan se rakkaus, vaan se, että hän suojelee mua tältä syyllisyydeltä. Mikä taas vahvistaa sitä, että mä tunnen olevani syyllinen ja me ollaan tässä kierteessä koko ajan. Siis eikö se niinku ihanan kieroa ja monimutkaista tämä maanpäällinen rakkaus. Kenneth Wapnick, jota mä aina siteeraan, joka on Ihmeren oppikurssin akatemian johtaja tuolla Kaliforniassa, niin hän on esittänyt tästä syyllisyydestä ihanan vertauksen. Ja se on esimerkiksi tässä kirjassa, mä en tiedä onko teillä kaikilla, että tämähän on siis tosi vanha kirja, tämä johdanto Ihmeren oppikurssiin, jossa siis niin kun se liitetään itse asiassa kaikki kurssin periaatteet. Ja muun muassa tämä, minkä mä nyt kerron, niin se on tässä kirjassa. Mulla on mukana näitä kirjoja muutamia, se on 15 kappaletta ja ne on nyt tässä salittakoon pieni mainostava 10 euroa vaan. Niitä on tuolla takana. Kannattaa ottaa. Niin joo, Reijo tykkää, että se on hyvä kirja. Joo. No joka tapauksessa niin syyllisyydestä hän puhuu nyt ja tästä rakkaussuhteen syyllisyydestä. Hän sanoi, että oletetaan, että meidän mielemme on niin kuin lasipurkki, joka on täynnä syyllisyyttä. Niin kuin se onkin. Ja me halutaan kaikin keinoin pitää se lasipurkki hyvin tiiviinä, että se syyllisyys ei pääse sieltä pois. No nyt kun me etsitään tätä erityistä ihmissuhdetta, tätä erityistä rakkaussuhdetta, niin me etsitään itse asiassa kantta siihen purkkiin. Niin että se kansi, kun ruuvataan täysin kiinni, niin siellä se syyllisyys sitten pysyy. Ja niin kauan kun se pysyy, niin kaikki on hienosti.
rakkaus kukoistaa. Mutta juuri se, että mä tarvitsen sua, siis sen syyllisyyden kanneksi, niin se taas muistuttaa mua siitä, että siellä on jotain kamalaa siellä. Että jos se pääsee irti se kansi, ja sitten se kamala paljastuu. Ja me ei siis niinku tiedetä, mikä se kamala on. Vaikka nythän me tiedetään, että se on se Jumalaero, joka meitä painaa. Mutta entäs sitten, kun tämä kuheruskuukausi on ohi ja tämä toinen alkaa niinku osoittaa semmoisia merkkejä, että häntä ei enää tyydytäkään se, että hän tyydyttää mun tarpeeni, eli hän on kantena sille mun purkille, niin mitä sitten tapahtuu? No silloin me itse niinku ajatellaan, että nyt tässä on jotain sellaista, että nyt täytyy korjata tämä tilanne äkkiä. Ja koska me ollaan niinku valittu hänet alitajuisesti tänne syyllisyytemme symboliksi, niin ajatellaan, että okei, niin kun maksetaan nyt samalla mitalla, että saadaan hänetkin käsittämään tämä asia. Jolla siis, nyt me sitten kerrotaan hänelle, että voi että kun oli ihanaa silloin, muistatko silloin alkuaikoina, että sä olit kyllä niin huolehtiva ja sä soitit mulle aina 10 kertaa päivässä. Tai lähetit ainakin tekstiviestiä. Nykyään se ei enää soita kuin 5 kertaa päivässä. Siis selvästi se niin rakastaa mua enää 50% siis vähemmän. Tämä on ihan loogista, tähän on matematiikkaa. Ja näinhän se ego ajattelee. Ego ajattelee aina määrällisesti. Sille määrä on tärkeää, ei sunkaan laatu. Ja näin se ego tuntee itsensä hirveän uhatuksi. No nythän me otetaan käyttöön tämmöisiä aseita, siis ainakin me naiset niin kuin esimerkiksi. Me tiedetään hyvin, kuinka raavaat miehetkin sulaa ennen kuin pikkuisen kyyneleitä pirskottelee. Ja mitä tehokkaammin me pystytään tekemään tämä toinen niin kuin saamaan tuntemaan syyllisyyttä, niin sen varmemmin hän sitten niin kuin taas ruuvautuu, pitää vaasikannen kiinni ja taas se syyllisyys pysyy siellä. Mutta näin se toinen raukka niin on antautunut manipuloitavaksi hei. Ja se nyt on aika niin kuin, se ei ole oikeastaan rakkautta hei, että me manipuloidaan toista tällä lailla. Sehän on itsekkyyttä. No nyt sitten tämä esimerkki, nyt tämä, että me niin kuin sanotaan, että voi kun ihanaa oli ja tehdään vaikka pieni risteily, niin että päästään taas takaisin siihen vanhaan tunnelmaan. Niin siis tämähän oli niin kuin kaunisteltu, että siis näitä, että vähän nyt itketään ja sellainen. Mutta näitähän on nyt sitten paljon järeempiä aseita, joita meistä niin kuin jokainen käyttää. Ja tällainen syyllistetään rankiman jälkeen. No nyt siis varmasti kysytte, että siis mitä, eikö nyt oikeata rakkautta, eikö sitä ole olemassakaan, siis eikö maan päällä todellakaan voi tuntea rakkautta, että eikö tämä rakkaus todellakaan voi edustaa taivasta maan päällä. No nyt sitten täytyy kysyä, että mitä tällä taivaalla tarkoitetaan? Egon mukaan se taivas on jotain ihan muuta kuin mitä pyhä henki. Egon mukaan se taivas on todella mahdollista maan päällä ja se toteutuu egolla nimenomaan ihmissuhteessa, koska se merkitsee egolle kehojen välistä rakkautta. Kehohan on egon symboli. Se on egon ruumiillistuma eli manifestaatio. Ja tällaista kehojen välistä rakkautta se ego panee meidät tavoittelemaan yhä uudelleen ja uudelleen. Sillä jos muistatte, niin egon tunnuslause oli, muistatteko, etsikää, mutta älkää löytäkö. Ja näin erityisellä ihmissuhteella, niin olipa siis kysymys rakkaus- tai vihasuhteesta, niin sillä ei ole mitään merkitystä ilman kehoa. Sanotaan kirjassa sivulla 390. Se sanotaan vielä näinkin, että erityinen ihmissuhde on keino, jonka avulla rajoitat itsesi kehoon ja muiden ihmisten havaitsemisen heidän kehoihinsa. Siis näin me tehdään, vaikka me ollaan siis 10, 100 tai 1000 kertaa luettu kurssista, että meidän ei pitäisi nähdä toisessa ihmisessä keho, vaan meidän pitäisi nähdä se Jumalan poika, se henki siellä. Mutta tämähän on inhimillistä ja kurssissahan vielä sanotaankin, että tämmöinen maanpäällisen kokemuksen kieltäminen on erityisen tuomittava kieltämisen muoto. Mutta Jeesus sanoo tästä rakkaudesta, että taivaasta Hiokossa, että
siellä rakkaus tarkoittaa samaa kuin liitto. Se on yhteenliittyminen. Eli kaikki on niin kuin tasa-arvoisia, kaikkia rakastetaan samalla rakkaudella. Kaikki rakastaa kaikkia. Mutta mitä rakkaus sinulle täällä tarkoittaa? Sehän on ihan päinvastaista. Siinä niin kuin kaksi ihmistä liittyy yhteen tai joku yhteisö liittyy yhteen. Ja muilla ei ole siihen tulemista. Muut suljetaan siitä pois. Ja näin me siis toimitaan ihan päinvastoin, mitä IAK:ssa neuvotaan. Siellä sanotaan näin, että egon ohjeiden mukaan rajoitamme rakkauden koskemaan vain kahta ihmistä tai jotain omaa ryhmämme, kun taas Pyhän Hengen mukaan rakkautta ei voi rajoittaa, vaan ainoa mitä sille voi tehdä ja ainoa millä tavalla sen voi saada omakseen, on laajentaa sitä koskemaan kaikkia ja kaikkea. Se on aika raadollinen tapa, millä IOK:ssa tarkastellaan tätä erityistä rakkaussuhdetta. Siellä sitä kuvataan muun muassa kaupankäynniksi. Ja se tulee taas tietysti siitä puutteen välistä, että sulla on jotain, mitä mä haluan, okei, mä annan sit korvikkeeksi jotain sellaista, mitä sä haluat. No esimerkiksi sitä rakkautta sitten. Ajattelen, että tämän ihmisen kautta mä saan sitä rakkautta. Ja mä voin sitten vastavuoroisesti luvata hänelle sitä rakkautta tai uskollisuutta tai jotain. Ja tätä rakkautta saadaksemme, niin me ollaan valmiita uhrautumaan, vaikka millä lailla ei. Me tehdään vaikka mitä, jotta me saataisiin pysymään se rakkaus itsellämme. Me tarjotaan sille toiselle osapuolelle jotain, jota ilman hän tuntee olevansa. Se voi olla jotain niinkin konkreettista kuin rahaa tai seksi tai sitten ihailua tai itsetunnon pönkitystä tai jotain sellaista. Sitten kun tämä arkipäivä astuu kuvaan ja tämä rakkauden ensihuuma haihtuu, niin sitten se uhrautuminen alkaa tuntuakin jostain syystä raskaalta. Ja kun sitä uhrautumista jatkuu ja jatkuu, niin ihan kohta alkaakin jo vihata sitä rakkauden kohdetta. Koska ei ihminen niin kuin halua uhrautua. Kun meillä on sellainen olo, että hän pakottaa meidät uhrautumaan, vaikkei siis se pidä edes paikkansa, se on vaan niin kuin päässä tämmöinen tunne. Mutta niin me luullaan, että näin se homma toimii. Ja tietysti sitten on olemassa kaikkia muunlaisiakin suhteita kuin nyt pelkkiä rakkaussuhteita. Niitähän on vanhempien ja lasten välillä. Siellä toimii ihan sama dynamiikka kuin mitä rakkaussuhteissa. Ja on työkavereiden välisiä ja opettajan ja oppilaan välisiä. Ja sitten on semmoisia kaikenlaisia puolineutraaleja ihmissuhteita, jotka kuitenkin voi olla ihan tärkeitä. Jos muistatte, niin kuin kurssissa sanotaan, että jokainen kohtaaminen niin on pyhä kohtaaminen. Siinä voidaan niin kuin saada aikaan tämmöinen, että nähdään se toinen ihminen ei pelkkänä kehona, vaan henkenä. Siis tämmöisiähän on tämmöisiä kärjistettyjä juttuja, milloin tätä voi toteuttaa, niin kuin harjoitella tätä. Et esimerkiksi kun seisoo kassajonossa ja kaikki hyvin, kunnes sitten just mun kohdalla, niin se rulla loppuu siis se tai sitten joku niin, viivyttelee niin kuin tahallaan tai silloin se on unohtanut pussinsa kotiin tai jotain. Tai sitten hei tämmöinen, että kun maantiellä ajaa hei ja joku kiilaa niin kuin ohi jonossa, kaksi jonoa menee hitaasti ja joku aina kiilaa sinne. Niin kaikissa tällaisissa kohdissa voi niin kuin harjoitella tätä näkemistä, ettei näekään tätä ihmistä kehona, vaan näkeekin hänet Jumalan poikana, jolla vissiin sattuu olemaan kiire jonnekin, mutta myös tässä taivaasiahan me kaikki ollaan lopulta menossa. Kaikissa näissä suhteissa, niin niissähän on pohjana joko rakkaus tai pelko. Ja yleensähän se on se pelko. Ja rakkaushan on se, joka meille on niin kuin annettu ja jota ei voida meiltä niin kuin riistää millään. Ja pelko on se egon suuremmoinen lahja meillä. No nyt tuntuu siltä varmasti, että mä olen antanut aika niin kuin ankeen kuvan näistä ihmissuhteista. Ja jos sitä ajattelee täällä maan päällä, minkälaista se on, niin kyllähän se on aika ankeeta. Siis se niin kuin riisuu meiltä kaikki nämä illuusiot. Et lopulta meidän on niin kuin pakko tunnustaa, että
maailmalta ei ole odotettavissa mitään hyvää, siis maailma. Mä muistan, kun me oltiin kerran risteilyllä Karibialla ja kaikki oli siis niin hyvin kuin olla voi, siis ihana laiva ja rakkaussuhde mukana ja siellä mä istuin ja luin kurssia sängyn laidalla, oli hieno hytti ja kaikki ja siinä mä niin kuin jotenkin tajusin, että kuinka siis, että miten se on mahdollista, että maailmalta ei voi odottaa mitään hyvää. Ja mä niin kuin kapinoin sitä vastaan, että eikö mä voin niin kuin pitää tätä kaikkea ja silti saada sen Jumalankin siihen vielä jotenkin soviteltua. Mutta siis ei se ole niin, siis sitä Jumalaa ei niin kuin voi mikään korvata. Se on kurjaa, mutta samalla se on tietysti aika ihanaa. Siis kun mä luin silloinkin semmoisen lauseen kirjasta, että jokaisen solmimasi ihmissuhteen perimmäisenä tarkoituksena on täyttää mielesi niin perusteellisesti, että et kuule totuuden eli Jumalan kutsua. Ne on se nyt aika rankkaa. Siellä sanotaan muun muassa tällä lailla tuolla kirjassa, että jos suuret säteet näkyisivät, ne suuret säteet on symboleja tästä ison itsen olemassaolosta. Eli siitä todellisesta minästä ja sen yhteydestä Jumalaan, että me ollaan aina yhteydessä Jumalaan. Jos suuret säteet näkyisivät, niin ne osoittaisivat erityisen ihmissuhteen täydellisen arvottomuuden. Sillä niiden näkyessä keho häviäisi, koska sillä ei enää olisi arvoa. Mutta näinhän se on, siis tämähän se on se perimmäinen juttu kurssissa, että keholla ei ole arvoa, se on se henki, jolla on arvoa. Ja sitten itse asiassa niin mä jonkun ajan kuluttua, niin siellä Karibialla mä niin tajusin, että se on oikeastaan aika iso helpotus. Se on helpotus sillä lailla, että ei tarvitsekaan enää niin kuin keskittyä siihen ihmissuhteeseen ja miettiä sen kilmuroita ja miten se korjataan paremmaksi ja nyt se on huonompi ja kaikkea tällaisia. Vaan oikeastaan niin ainoa asia, mihin pitäisi keskittyä, on se, että mikä minä olen. Että olenko minä se keho vai olenko mä se henki ja kumpaa mä haluan olla. Koska siis me kaikki tiedetään, että tämä elämä loppuu joskus. Mitäs sitten? Kenties siitä sitten olisikin niinku hyötyä, että mä olenkin henki enkä keho. Nyt sitten, jos puhutaan hetki näistä vihasuhteista, koska niitähän jokaisella ihmisellä on, niin niitäkin pitäisi kirjan mukaan niin tarkastella puolueettomasti. Sillä kurssin mukaan vapaus piilee niiden katsomisessa. Siis silloin kun sitten käsittää, että ahaa, eihän nämä olekaan totta, eihän ne ole oikeasti, niin niille ei ole mitään merkitystä. Että nyt on kysymys vain kehojen välisistä ja egon, joka on siis niin kuin tehosekoittajien kuningas, niin sen niin kuin jutuista. Niin se kun käsittäisi, niin silloin ne niin kuin menettäisi merkityksensä ja kaikki sellaiset, jotka tuntuukin hirveän isoilta ja järkyttäviltä asioilta, niin nekin niin kuin menettäisi sen merkityksensä ja ne lakkaisi olemasta pelottavia ja näin me päästäisiin tästä vihasta. Koska siis nämä suhteet, niin eihän ne ole totta, ne on harvoja, niin kuin kaikki täällä on harvoja. Ja vielä siellä kirjassa sanotaan, että erityinen rakkaussuhde solmitaan vastapainoksi vihalle, eikä siitä eroon pääsemiseksi. Sitäkin sieltä niin ajatellaan. Koska ei se erityinen rakkaussuhde, ei se sitten meidän vihasuhteita, ei se niitä poista. Se vaan jollain lailla painaa ne pinnan alle, niin sanotaan vaikka sinne purkkiin ja kansi kiinni. Mutta sieltä se sitten kohta niin taas nousee. Ja siellä sanotaan näin, että me ei edes käsitetä näissä erityisissä suhteissa piilevää Jumalan eron määrää. Siis että ne todella estää meidät pääsemästä Jumalan yhteyteen. Kuitenkin se erityinen rakkaussuhde, se on vain kalpea korvike sille, sanotaan kirjassa, mitä Jumalasuhde voi olla. Siis meidän tärkein suhde tässä aikapaikkamaailmassa, se ei olekaan mikään ihmissuhde, vaan se on meidän suhde Jeesukseen, Pyhään Henkeen ja Jumalaan. Se on oikeastaan ainoa suhde, joka on olemassa. Koska siis ainoastaan näitä Jumalan poikia, niin kuin meille sen sanotaan, niin niitä on vain yksi. Ja näin on ollut alusta asti, vaikka siis vuosimiljoonien kuluessa, niin me Egon avulla ollaan tehokkaasti opittu jotain muuta. No nyt sitten,
kun meidän kokemus täällä kerran on se, että me ollaan täällä maan päällä, niin miten me voitaisiin niin syödä tämä kakku ja sitten samalla pitää se? Siis se oli just se asia, mitä mä siellä Karintalla ajattelin, ja varmasti kaikki ihmiset sitä ajattelee. Miten me voitaisiin luoda semmoinen tyydyttävä ihmissuhde, joka siis ei perustuisi siihen, että me etsitään sille syyllisyyden purkille kantta. Joka ei olisi siis epäjumala, vaan joka johtaisi Jumalan yhteyteen. Ja siihen ainoaan tärkeään suhteeseen, eli Jumalan ja minun väliseen suhteeseen. Joku kyynikko saattaisi nyt sanoa, että paras kun menet luostariin tai jonnekin erakoksi, jonnekin majaan ja istut siellä loppuikässä. Mutta senhän siis Jeesus suorastaan kieltää. Sillä hän sanoo toistuvasti, että Pyhä Henki ei halua riistää sinulta ihmissuhdettasi, vaan haluaa muuttaa sen toisenlaiseksi. Ja mehän tiedetään nyt, mikä tämä ratkaisu on, eli se on se pyhä ihmissuhde. Miten Pyhä Henki nyt voisi tällaisen ihmeen saada aikaiseksi? Siellä sanotaan, että se on pyhän hetken ilmenemismuoto tässä maailmassa. Pyhä ihmissuhde on niin lähellä taivasta tällä maan päällä, kuin yleensä voi olla. Mutta se ei synny siis itsestään, vaan siihen tarvitaan nyt sitä kuuluisaa pientä halukkuutta. Eli meidän on annettava tämä suhde tai nämä suhteet, olipa ne nyt minkälaisia, olipa ne nyt ihmissuhteita tai mitä tahansa suhteita johonkin asiaan tai vihasuhteita, niin meidän on annettava ne Pyhän Hengen käyttöön, eli Pyhälle Hengelle. Kirjassahan sanotaan, että pyhä ihmissuhde on entinen epäpyhä suhde, joka on annettu Pyhälle Hengelle käytettäväksi hänen tarkoituksiinsa. Siis ei meidän omiin tarkoituksiin. Jos me halutaan olla onnellisia, niin meidän täytyy lakata etsimästä sitä ulkopuoleltamme sitä onnea. Toisesta ihmisestä esimerkiksi. Ja vastaavasti lakattava uskomasta siihen, että se voi edes tulla mistään ulkopuolelta. Kun me etsitään apua ulkopuolelta, niin me etsitään aina sitä epäjumalaa, jota kirjassa sanotaan just Jumalan korvikkeeksi. Meidän tehtävähän kurssin mukaan siis ei ole etsiä rakkautta, vaan pelkästään etsiä ja löytää kaikki ne esteet, jotka me ollaan rakennettu torjumaan sitä. Ei ole välttämätöntä etsiä sitä, mikä on totta, mutta on välttämätöntä etsiä sitä, mikä on valheellista. Ja mitä ne on ne esteet? Ne on just nämä suhteet, nämä ihmissuhteet. Monet teistä on tavanneet tuon Bob Rossin. Hän kävi pari kertaa Suomessakin ja hän oli mun ryhmävetäjä tuolla Amerikassa monta vuotta ja nyt hän on ikävä kyllä kuollut. Mutta hän kun etsi kanssa koko elämänsä vastauksia kaikkiin näihin kysymyksiin ja lopulta löysi ihmeiden oppikurssin, niin hän halusi todistaa itselleen, että tämä kurssi on todella se, joka toimii ja joka on se, jossa on se totuus. Niin hän teki just tämän, että hän yritti poistaa kaikki ne esteet rakkauden tieltä. Ja hän teki tätä harjoitusta 185, jossa sanotaan, että haluan Jumalan rauhaa. Ja hän sanoi, että hän teki sitä niin kuin viikon verran. Ja aina kun hän tuli siihen kysymykseen, että merkitseekö joku asia hänelle enemmän kuin Jumala. Ja hän käsitteli siis kaikki asiat, työnsä tietenkin ja kaikki nämä tämmöiset. Ja sitten tultiin tällaisiin niin kuin esimerkiksi lapset. Ja kun hän lopulta sitten pystyi sanomaan, että mikään ei merkitse sen enempää kuin Jumala. Ja sitten hän tuli työstä kotiin yhtenä perjantai-iltana. Ja hän sanoi, että kun hän avasi ulko-ovensa, niin siellä oli semmoinen ihmeellinen valo siellä hänen huoneistossansa. Ja hän ajatteli, että onko hän jättänyt valot päälle vai mitä tässä on tapahtunut. Mutta ei, se valo vaan oli siellä. Ja hänestä tuntui, että hän nousi niin kuin ylös lattiasta ja käveli niin kuin ilmassa. Ja näin hän vietti viikon lopun, niin siellä huoneistossansa ja sanoi, että hän ei ehdottomasti tarvinnut mitään. Hän ei tarvinnut ruokaa eikä juomaa eikä yhtään mitään. Hänellä oli vain taivaallinen olo. Hän kerta kaikkiaan hän tunsi niin kuin Jumalan läheisyyden. Mutta välillä hän söi jotain, kun hän ajatteli, että hänen täytyy varmaan syödä jotain. Mutta se oli kaikki ihan tuosta toisarvosta. Ja hän tunsi ja hän näki koko maailman, että kaikki maailmassa on ihan okei.
Kaikki sodat ja kaikki sen kun vaan, että se ei ole tärkeää. Se ei ole niin kuin mitään, joka merkitsee mitään. Se on ihan turhuutta. Että ainoa mikä merkitsee on tämä Jumalan läheisyys. Ja sen voi tuntea, kun vaan asettaa sen päämääräkseen. Ja tämä ihmeellinen tunne niin kuin jatkui koko viikonlopun, mutta se jatkui 3 viikkoa sellaisen vähitellen. Ja sitten taukos ja hän sitten sanoi, että tätähän, niin kuin, se on hänen päämääränsä, että hän tuntee sen uudelleen. Ja sitten kun hän sairastui syöpään niin ja joutui sairaalaan ja muuta, niin sitten nämä ystävät, jotka siellä oli läsnä, me ei ikävä kyllä itse oltu silloin siellä, niin ne sanoi, että siis, hän sanoi näin, että jos hän paranee, okei. Jos hän ei parane, ihan okei. Kaikki oli hyvin. No niin, jos vielä taas mennään tähän ihmissuhteisiin, niin nehän on kaikki siis yritystä tuoda rakkautta Jumalan jaron tilaan. Ja siis semmoinen yritys, jos muistatte, että siellä sanotaan, että ongelmia ei pidä tuoda tänne, vaan ne pitää antaa ylös. Sen takia tämä on tuomittu siis tämä rakkautta tuoda Jumalan jaron tilaan, koska silloin rakkaus tuodaan pelkoon. Kun pelkohan vallitsee tällä maan päällä. Ja tehtäisiin siitä totta pelossa. Ja näinhän ei voi olla, koska rakkaus ja pelkohan on poissulkevia asioita. Siis meidän ei pidä etsiä itsemme ulkopuolelta. Tuolla kirjassa siellä 708, siellä on kokonainen tämmöinen kappale, jonka nimi on Älä etsi itsesi ulkopuolelta. Jos sallit, mä luen sen kappaleen. Siinä sanotaan näin. Jokaisella tänne tulevalla, eli siis tänne syntyneellä, täytyy pakostakin olla vielä toivoa. Tai ainakin jokin jäljelle jäänyt harhakuva tai jonkinlainen unelma sen suhteen, että hänen ulkopuolellaan olisi jotain, joka toisi hänelle onnea ja rauhaa. Mutta jos kaikki on hänen sisimmässään, asia ei voi olla niin. Täällä hän kuitenkin vaeltaa päämäärättömästi ja ympärinsä, etsien jotakin, mitä hän ei voi löytää, ja uskoen, että hän on jotain sellaista, mitä hän ei ole. Älä etsi itsesi ulkopuolelta, sillä siinä tulet epäonnistumaan ja itkemään joka kerta, kun joku epäjumalistasi kaatuu. Taivasta ei löydy sieltä, missä sitä ei ole, eikä rauhaa voi olla muualla kuin taivaassa. Yksikään palvelemistasi epäjumalista ei tule vastaamaan Jumalan sijasta silloin, kun hän kutsuu. Mitään muuta vastausta et voi saada Jumalan sijasta, etkä löytää onnea, jonka hänen vastauksensa tuo tullessaan. Älä etsi itsesi ulkopuolelta, sillä koko tuskasi johtuu pelkästään siitä, että turhaan etsit sitä, mitä haluat, ja väität, että tiedät, mistä se löytyy. Entä jos se ei olekaan siellä? Ole iloinen siitä, että sinulle kerrotaan, missä onni asuu. Äläkä etsi enää muualta, sillä siinä sinä tulet epäonnistumaan. Mutta sinun on suotu tietää totuus ja olla etsimättä sitä ulkopuoleltasi. Nythän me tiedämme, mikä Jumalan ja Pyhän Hengen ja Jeesuksen lopullinen päämäärä on. Se on herättää meidät tästä unesta ja harhoista ja valaista meille totuus siitä, mitä me todella olemme. Se on saattaa meidät lopulta taivaaseen ja Jumalan yhteyteen, jossa me ollaan kotona. Mutta miten se tarkalleen tapahtuu, sitä me ei tiedetä ennen kuin se on tapahtunut. Mutta pääasia näissä ihmissuhteissa on, että ne annetaan Jeesukselle, Pyhälle Hengelle, ja että sille ihmissuhteelle annetaan uusi päämäärä, pyhyyden päämäärä, totuuden päämäärä. Tässä tämä oli. Kävele, niin ala kävele. No nyt se tulit kuva. Kiitos. Mainiota. Kaikki lasketaan nyt. Tässä on nyt väestölaskennan paikka. Joo.
Mä pyydän kaikilta sitten nimikirjoitukset tähän, kun on ohimarssi tehty. Hyvä. Nyt saan kaikista kuvaa. Hyvä. Kiitoksia, kiitos. Kiitos, kiitos. Kiitoksia, kiitos. Mainio. Joo, seurakuntakuvaan. Taas niin. Taas se kirte. Nyt kun tuli se lämmin. Sinä olet ottanut vuoteesi ja käyt. Tämä on esiintyjäpenkki tämä. Hyvä. Joo, seurakuntakuva. Se varmaan tekee, että niin halutaan. Joo, näin mä. Justiin. Joo. On kun mullakin. Syntöni potkuillaan, hän oli röyhkeä tahallaan, minä rupesin jo suuttumaan. Me puhuttiin siis egosta, mutta siinä niinku tuli ihan julkisen semmonenkin tosiasia, että silloin kun huumori on niinku läsnä, ilo ja huumori on läsnä, niin silloin on aina pyhä henkikin läsnä. Ja Tuula sanoi sitten, että Pirkko, kun sä oot tehnyt siitä Nyttin kanssa avioliitosta niin laulun, niin eikö sä nyt voisi tehdä sitten avioerostakin laulun? Ja niin, voihan hän yrittää. Ja nyt sitten sellainen laulu, joka kyllä sitten kertoo egosta kokonaan. Vähän niin kuin huumorin silmällä siellä kateltuna. Tämän laulun nimeksi tuli Esko ja minä. Ja nyt mun täytyy sanoa, että jos täällä on joku Esko tai joku teidän rakkaanne on Esko, niin minä en laula hänelle. Se vaan sopii, että se on Ellä ja se on Huomonti. Joka alkaa, et sinä sattumalta siinä suhteessa ole. Joka alkaa, et sinä sattumalta siinä suhteessa ole. Ja toinen, mikä siihen aina liittyy, on se ajatuksena, että kun sutta lähtee pakoon, niin karhu tulee vastaan. Eli tässä suhteessa, mikä meillä on, niin siinä suhteessa se on sillä hetkellä kaikkiin paras anteeksiannon paikka. Harjoitella sitä anteeksiantoa. Ja kun me tarpeeksi harjoitamme anteeksiantoa, katsomme esimerkiksi asioita läpi sormien, niin pikkuhiljaa tämä meidän ego niin sanotusti vähenee ja vähenee. Ja sitä myöten enemmän ja enemmän me olemme todellisuutemme ohjauksessa. Ja kun me olemme todellisuutemme ohjauksessa, me rupeamme niin nopeamminkin näkemään sen ympäristömme toisin. Ja ihmissuhteet toisin.
Ja nyt, kun on tavoite siis sen anteeksiannon kautta päästä siihen Pyhän Hengen ohjaukseen enemmän ja enemmän, sen todellisuutemme ohjaukseen, niin myöskin kirja sanoo täysin yksiselitteisesti, meillä jokaisella on yksi ja sama tehtävä tässä fyysisessä kokemuksessa. Hyvin usein, kun ihminen tulee henkisiin asioihin mukaan, hyvin usein se alkuvaiheessa alkaa kysellä, että mikähän se mun tehtävä on. Onko mä joku luontaishoitaja, onko mä parantaja, onko mä saarnaaja, mikä mun tehtävä tässä henkisessä kentässä. Se on hyvin usein ihmisellä tulee tämä kysymys. Viimeinen oppikurssi kertoo, että meillä kaikilla on sama tehtävä. Eikö ole hienoa, kun me olemme samanarvoisia, on sama tehtävä? Meillä on kaikilla sama tehtävä. Me olemme tulleet yhden ainoan asian takia ottaneet tämän fyysisen kokemuksen. Ja se yksi ja ainut tehtävä asia on, joka on harjoituksessa 134 sivua 184. 4. kappale, 3. lause, mä oon niin paljon sitä siteerannut, niin muistan. Ja se kuuluu näin. Ja ne, jotka vielä eivät ole syntyneet, eli ottaneet tätä fyysistä kokemusta, tulevat kuulemaan saman kutsun, jonka mekin kuulimme, kun he tulevat, ja nyt tulee 3 tärkeää sanaa, suorittamaan valintaansa uudelleen. Eli me olemme jokainen ottaneet fyysisen kokemuksen vain sen takia, että josko tällä kertaa tavoittaisimme sen todellisuutemme ohjauksen, joka on ainut, jonka ohjauksessa me voimme vapautua tästä kierrosta. Ja joidenkin näkemysten mukaisesti me olemme noin 1000 kertaa kiertäneet. Tämän halusin vain kertoa. Terve. Ja näin katso vierustoveriasi silmiin ja sano terve, Hän lähetti. Hän lähetti lempeällä tavalla helpyyden viestin. Väljellesi, eikö niin? Kun katsoit silmiin, et nähnyt niissä mitään muuta kuin toiketta, eikö niin? Sallisitko hivenen harjoitella? Kyllä. Sallisitko vai et? Kyllä. Sallisitko todella hivenen harjoitella itsesi kanssa? Näin sinä voit siellä ajassa sitä ajanpeiliä käyttää sillä tavalla, että sinä käyt välillä päivän mittaan harjoittelemassa, mitä on lempeys. Näin se siellä ajassa toimii vertauskuvana
hyvältä. Vaikka aikaa ei ole, niin saanko minä sittenkin pyytää? Saat pyytää. Syysjuhliin saakka, juhlasta juhlaan. Sitten minä annan taas suuren konstin, jolla muistat paremmin, että olet rakkaus, lempeys ja viisaus. Näin se putoaa aivan itsestään pois. Se itsesi haavoittaminen, eikö niin? Sillä aina kun arvioit itseäsi mitalla tai puntarilla, millä tahansa, niin aina haavoitat itseäsi. Ja näin, kun sinä siellä ajassa saat sormeesi haavan, niin mitä sinä teet? Niin sanotusti yleensä. Sano vaan. Ja vähän lappua päälle. Ja näin kun sinä saat mieleesi haavan, niin kaivappa se peili taskustasi ja katso lempeydellä itseäsi. Sillä juuri se toimii samalla tavalla kuin siellä ajassa lappo eli laastari suojaksi arvostelulle ja tuomioille. Sinä voit käyttää kaikkia mahdollisia ajan keinoja katsoaksesi uudella tavalla ajatuksiasi. Eikö niin? Se on aivan yhtä helppoa kuin mikä tahansa vanha totuttu tapa, miten aamusella haluat kahvia, onko siinä muuten mitään pahaa? Että haluaa kahvia. No ei. Samalla tavalla sinä voit katsoa kaikkea muuta. Näin sinä saat auttaa itsesi iloon ja vapauteen. Oma apu, paras apu, joka hetki läsnä. Näin sitä sanotaan siellä ajassa, oma apu, paras apu. Eikä kukaan ole honannut, että ajatuksiaan voi käyttää itsensä parhaaksi. Vai mitä? Kyllä. Juuri sitä se tarkoittaa oma apu, paras apu. Sinä saat itse ja jopa sinun velvollisuutesi itseäsi kohtaan on valita itse. Eikö niin? Velvollisuus ja vapaus ovat tässä tilanteessa aivan samassa merkityksessä. Mutta kukaan toinen ei voi sinun osaasi tehdä. Ei hän voi. Kukaan toinen ei voi ajatuksiasi ajatella. Ja näin se on äärettömän armeliasta, kun sinä saat nähdä aivan kaikki aina uutena mahdollisuutena valita itse.
Kyllä. Itsellesi paras. Joka tarkoittaa sitä, että vain rauha ja varmuus on ainoat, jotka ovat itsellesi paras. Ja varmuudessa, lempeydessä ja armeliaisuudessa itseäsi kohtaan kaikki muut valinnat ovat sen jälkeen huomattavasti helpompia tehdä. Sillä vertauskuvallisesti sinä jokaisen teet itse asiassa oikeita ratkaisuja aivan automaattisesti. Sallitteko vertaus? Nyt kun siellä, missä nyt